No niin, täällä on meteliä sen verran, että toivottavasti tää kuuluu tää mun ääni. Mutta tein tässä omaa rikkaseula-videota, jonka juuri tein tänne Mikkolan maatalousyhtymän kuivuriin. Tässä on nyt yleiskuva siitä, miten se on asennettu kuivurin yläkertaan, elevaattorin ja vesipuhdistimen väliin. Ruista on nyt kuivumassa. Säätöjen kautta yritetään tässä ihmetellä. Liitossa on se tieto siitä rikkaseula. Siellä ruista menee. Näkyykö mitään? Näkyy. Ylälevy levittää hyvät. Kuten huomataan, kun avataan ylälevy auki, vilja menee nyt. Alalevy sitten on jarruttaa, kuten nähdään. Alalevy kerää tavaraa, joka jarruttaa ja parantaa puhdistusta. Ainakin pitäisi parantaa puhdistustehoa. Tätä painoa olen vähän miettinyt, että voisi vaikka pikkuisen lisätä, koska se on nyt säätö aivan täysillä. Ja silti vilja kerääntyy vain aivan alapuolella. Sivusta otin rajoittimen pois, joka estää tämän levyn menemisen täysin alas. Joten pitää muistaa puhdistettaessa nostaa se ylös, että sen takaa taas se mahdollisesti jääneet hyvät valuvat pois. No niin. Eli tämän palikan otin pois sieltä. Se luultavasti toimii, jos minä laitaisin toisinpäin paikalleen. Noin 10 milliä alaspäin, mutta kokeilen sitten ruuvilla vähän myöhemmin. Tyhjen purkeksi laitoin muovisen 125 millisen purken, joka kiinnitin pannalla tuonne ja supistuskappaleella tuohon rikkaseulan alareunaan ja saasin sillä sitten halutessani irrotettavaksi. Jotta voi katsoa minkälaisia tulee täältä ylhäältä. Se voi laittaa vaikka päänpärin alle. Tai tukkia reikä. Alapuolelta se menee tosta ja yhdistetään lemmarilla vanhaan myllyn putkeen. Mennäänpä alakertaan. Myllyn putkesta se laskee vasemmalle päin laskevaa putkea pitkin alas. Pitääpä mennä raput varovasti alas, johon laitoin suursäkin. Ihan sen takia, että siitä on helppo seurata. Minkälaista roskaa sieltä tulee. Ja sieltähän tulee. Siellä on ainakin mataraa ja varmaankin jokunen syyslytsi ja on se joku tällainen turkastunut ruiskin. Täkkiin on tullut aika paljon tavaraa, enimmäkseen varsinkin pohjalla on timoteita, jotka tuli heti alussa pois jo täyttövaiheessa. Seassa on myöskin jonkin verran ruista. Ruista ei ole kuitenkaan kovin paljon, muutamia kiloja, 5 korkeintaan. Syynä se, että rikkaseula sattui olemaan liian pehmeästi säädetty, jolloin sieltä tuli se viljaa läpi enemmän. Eli hidastaminen vähentää viljan, mutta parantaa rikkakasvien läpituloa. Tällä tietämällä tuntuu aika fiksulta systeemiltä ja aika mukavan tuntunen toiminta. Tällä erää tää video tässä. Moi!